Pohjois-Karjala on toiminut maakunnallisen ilmastotyön uranuurtajana Suomessa ja tavoitteena on olla ilmastokestävyyden edelläkävijä vuoteen 2030 mennessä. Tämä kuulostaa hienolta, mutta mitä se todellisuudessa tarkoittaa? Ensinnäkin ilmastotyö ei ole rakettitiedettä. Jokainen meistä voi vaikuttaa asiaan omalla toiminnallaan. Ilmastokestävyys ei ole pelkkä uhka, vaan pikemminkin mahdollisuus. Ja tähän mahdollisuuteen on Pohjois-Karjalassa tartuttu tekojen kautta. Turvaamme luonnon monimuotoisuuden suojelemalla arvokkaita luontoalueita ja käyttämällä luonnonvaroja kestävästi. Kehitämme omavaraista ja vähäpäästöistä energiantuotantoa hyödyntämällä paikallisia luonnonvaroja. Rakennamme ja asumme ilmastokestävästi sekä taajamissa että haja-asutusalueilla. Toteutamme ilmastokestävää liiketoimintaa ja siirrämme maakunnan osaamisen ja tutkimustiedon toimijoiden käyttöön. Lisäksi sitoudumme maakuntana hiilineutraalit kunnat verkoston 80% päästövähennystavoitteeseen vuoteen 2030 mennessä.